Nää on nyt ihan selkeästi niitä päiviä, kun aurinko ei nouse ollenkaan ja kalaa ei syö. Mitäs teet? No, näihin reissuihin on aina olemassa ratkaisuja. Ja muuta kuin hiljirimpsis vaan sitten. Tuossa mulla oli ajatuksena semmonen, että olisin tämän pullon lähtenyt jemmaamaan tuossa Huikmaajoen autiotupaan. Kirjoittanut sinne viestin, että Kari Grandi kävi paikan päällä, että saa etsiä pulloa jos janottaa, mutta nyt näyttää siltä, että Kari Grandi ei itseensä rupii janottaa ja jäi pullo jemmaamatta. Nää keliolosuhteet kyllä nyt ajoo mut tämmöiseen kompromissiin tässä hommassa. Erittäin makoisa kompromissi. Pitäähän nyt toki janoisten sankarinkin joskus se jano tyrehdyttää. Korkki auki vaan ja korkkarit kattoon. Ei yhtään huono idea säilyä sellaista ihan pikku säävarapulloa. Kyllähän ne huonot kelit siinä rytäkässä menee. Siinä tuli tosissaan käytyä eilen kalastelemassa pitkät tovit ja yritin siinä testailla pikkasen vähän uistimia, että siinä oli vibraksia ja vai mikä plate, joku metallilätkä se oli, niistä ota mitään selvää. Ja sitten oli Kuusamo kummaa ja VT Lottoa ja yritin vähän testaa, että mikä kalastaisi niin kaikkein parhaiten, mutta totuus kävi silleen, että se metallilätkä jäi hauen suuhun siinä ja no, nyt kävi kiinni. Se on meidän Seppo. Kyllä. On syönyt se aika hyvän. Kyllä, nyt täytyy vähän Seppoa ottaa. Ui vitsi. Ja veti siimat poikki. Kuka osas arvaa? Kuka osas arvaa, että Seppo vanha piikkihammas vetää siimat poikki? No niin, taas on leikitty hauven kanssa. Ei näin. Pistetään niitä perukkeita kiinni. Sitten millään muulla ei tullut edes kalaa. Et kalat oli niinku kaikki ihan poissa eilen. Niillä oli kans leiripäivä ilmeisesti siellä jonkan pohjassa. Ja se oli vähän sellainen päivä, että siinä tuli kyllä yritettyä heitelty. Mä vedin tästä kuinka pitkä pätkä kalastin, heitteli, mutta ei mitään actioni, ei minkään näköistä. Tänään yritetään sitten vähän jotain vastaavanlaista, että pistetään saman tien jotain luottouistinta kiinni ja yritetään saada sitä kalaa ylös sieltä. Tässä nyt on lähipäivät ollut aika hiljasta kyllä tuon kalasyönnin kanssa, että kyllä ne ilmeisesti ne kalat jotenkin vaistoo vähän ton ilman, että miten se ilma menee täällä, että onko hyvät kelit vai huonot kelit. Että joo, mutta tänään yritetään uudestaan. Kunhan mä nyt tästä nyt vaan saa kupillisen kahvia naamaan, niin saadaan kone taas käyntiin. Siinä tuli muuten eilen illalla väännettyä pinaattilettuja. Oli muutenkin hyvää kyllä. Ai vitsi sentään. Kunnolla vaahterasiirappia. Ja sitten mansikkahilloa. Sehän on vähän niinku synttärikakku ois. Ei muuta kuin puskii. Huhhuh. Tuli ihan kotimieleen. Tuossa on ollut, täytyy ihan reellisesti myöntää, että on pikkasen ollut vähän koti-ikävä tuossa noin. Kun on huono kelit iskenyt päälle, niin kyllä sitä alkaa miettiä aika kovin kotia. Että sitä voisi olla jossain muuallakin. Ja kotona saa yleensä vaimon tekemiä pinaattilettuja ja ajattelin, että no minä teen sitten pinaattilettuja, niin saa pienen palaista kotia sieltä sitten tänne erämaahan. Ja ne on ne pikkujutut, mikä tekee sen täydellisyyden. Jaha, tuleeko sieltä taas vesisäte? Oi vitsi. Tää varsinaista menoa taas vaihteeksi.
Oi ei. Täällä olisi nyt pikkasen puutöitä tehty ja tämä määrä ei tule missään nimessä riittää. Aika monen homma saada näitä kuivattua näitä puita, että saa nähdä sitten, että meneekö huomisen puolelle, mutta yritetään nyt tänään päästä saunaan. Ihan sama, vaikka se jää pienet höyrylöylyt sieltä niin se riittää mulle. Ei oikein tuppaa tuo liekki pysyä tuolla elossa tuo kaminassa, että ne on niin kosteita tuo kaikki puu tossa, että täytyy vaan koettaa työstää sitä. Kovaa homma. Tuossa mennään se epätoivo iskee jo päälle. Mä tulin tähän saunan lämmityksen yhteydessä vähän heittelemään muutamia heittoja ja tuntuu, että nyt ei vaan syö ja lopetan ihan täysin. Kas kummaa, sieltähän tuli harjus koukkuu kiinni, mutta itse pääsi irti. No, mutta nyt pommitetaan lisää ja katsotaan, joskus se sieltä tulisi. Että nyt se on kovan työn takana kyllä, jos se tulee sieltä ylös. Se on ihan varma. Ei sitten niin yhtikäs mitään. No se nyt on vähän ronkelilla tuulella. Nyt on kyllä äärettömän hankala päivä. Ei voi muuta sanoa. Siinä on pari kertaa kala ollut kiinni ja päässyt irti. Ja tää on tämmöstä välillä kyllä, että nyt musta tuntuu, että mä annan vesistön hetken aikaa rauhoittua tossa noin. Mä oon sinne pommittanut nyt tässä 100 metriä alueella aika paljon kyllä, että mulla alkaa nahkat lähteä sormista, että tossakin on peukalo ihan kulunut jo, että on tullut kyllä tällä reissulla tykitettyä kyllä ja paljon. Joo, mä täällä rupea kattelemaan noita saunahommia tossa ja vähän jotain safkajuttuja ja nälkä alkaa hiipimään tuot kuitenkin pikkuhiljaa ja vedet saa nyt rauhoittua ihan kaikessa rauhassa ja palataan tuohon kalastukseen sitten uudestaan ja toivotaan nyt, ettei toi taivas tosta repeä. Olisi kyllä ihan kiva saada se harjus sieltä ylös, niin päästään sitten mahdollisesti savustelemaan vielä sitä kalaakin sitten tällä reissulla. Tässä alkaa pikkuhiljaa olemaan hermot aivan loppu. Tätä vettä vaan tulee ja tulee ja tulee ja tulee. Se on vähän niinku mä olisin kalassa. Sitä kalaa vaan tulee ja tulee. Ehkä parempaa pysty, aina tulla nyt vaan! Ukkosta salamaa ja sarteita! Tätä on nyt nähty tässä jo monta viikkoa! Aina palaa! Viime päivät on ollut aika hurjaa menoa täällä kyllä. Olen aika loppu tähän touhuun. Ei niin sanotusti pää enää kestä. Vitsi mikä jomotus päässä. Kyllä. Täällä sitä ollaan taas ukkospesäkkeessä. Voi pojat. Alkaa olemaan vähän takki tyhjä nyt näiden kelien kanssa. Se on vielä kaukana. Toivotaan ettei tuu tänne. Ei kyllä nyt. Mulla on viimeinen pari kalsaudetta tässä muutenkin menossa jo, että joutuu muuten sitten nyrkkipyykille tonne noin. Jos se tulee tänne se ukkona, niin tietää kuinka siinä käy sitten taas. Tulee jännä paikat. Kyllä se nyt näyttää siltä, että saattais hyvällä tuurilla kiertää tuo ukkosrintama ja sadekili tuolta jostain ihan kaukaa meikäläisiä.
Tässähän tää rakoileekin nää pilviharsut jo, että ei tätä kirvestä nurkkaa vielä. Tästä saattaa tulla ihan hyvä päivä vielä. No näin on. Viime päivinä kalansaanti on ollut hyvin tiukassa. Havainto kalasta saa kuitenkin hyvin äkkiä liikettä niveliin ja rasvaa kainaloihin. Vetelee tätä edes takaisin. Tuskin näkyy kameralla, kun se heijastaa se pinta niin kovin, mutta itse näen sen kyllä tästä. Onpa matala, ettei se vaan auki. Nyt toki. Minne sinä kaveri menet? Harjut. Tänne päin. Älä. Tää on hyvä kokoinen. Se on siinä. Savukalat ansaittu. Se on syönyt sen niin syvälle, että tällä kertaa sillä ei ollut mitään mahdollisuuksia päästä irti. Huhhuh. Oi pojat, kuule sun eteen on tehty nyt kuule paljon töitä. Oi. On kyllä upea. Iso harjus. Ei tullut mittaa mukaan, mutta me lähdetään nyt mittaa sitä. On aika iso. 40 jotain plus senttejä. Upea kala. Huhhuh. Tän eteen tuli tehtyä kyllä nyt koko päivä ja koko eilinen päivä töitä. Saada se harjus sieltä. Kiitos Ahdille jälleen kerran. Tää on aika makea juttu. Hoho. Minä olen tyytyväinen. Kova työ palkittiin jälleen kerran. Se tuli yllättävän matalasta vedestä toi harjus kyllä, että vähän yllätti mut ittenikin, että miten se näin voi olla, mutta vastustamaton syötti oli tällä kertaa. En osaa sanoa edes mikä on nimeltään, mutta tumma lippa. Täällä on aika hyvin painoa ja punainen tommonen hännysti perässä. Kyllä mä sanoisin, että se on 4-6. Ihan hyvä kokoinen kala. On kyllä nätti kuin mikäkin. Aivan upea. Huhhuh, olipa projekti. Nyt on kala perattuna ja suolassa ja se on tuolla järviä, joka on odottamassa sitten huomista savustuspäivää. Ja täytyy kyllä sanoa, että voi veljet, että oli kovan työn takana. 2 päivää mä hain sitä kalaa ja nyt se teki tulosta ja siinähän mennessä tulla ihan hiki. No itse asiassa tulikin aika monenkin kertaa hikiä. Välillä käytiin vähän saunassa ja silleen, mutta siellä se nyt on. Mahtava fiilis ja mä tossa vähän itselleni tein semmoista pientä tommoista lupaustakin jo, että tuo jää nyt sitten tän reissun viimeiseksi kalaksi, minkä mä otan tästä järvestä. Ja jos kelit on hyviä ja näyttää siltä, että menohaluja on, niin mä lähden käymään tossa sitten tulevina päivinä vielä tuolla pohjoisessa päin. Siitä tulee aika pitkä reissu
pitkä reissu kyllä, että siihen täytyy nyt sitten harkiten lähteä siihen hommaan, mutta kyllä siinä tuli jumpattua jo nyt ja käytännössä ottaa se 2 päivää. Meinasin ihan niin oikeasti usko mennä sinne ja mä oikeastaan kävin niin tuolla etelässä vähän niin tutkimassa niitä alueita ja katsomassa, että missä ihmeessä se kala oikein on. Ja jätin kaikki kamerat ja kalastusvehkeet pois ja lähdin vaan ihan pikkukävelylle sinne ja katsoo sitten. Ja sieltä etelästähän sitä actionia löytyi ja sieltä se tuli. Tämmönen kalatarina nyt tällä kertaa. Ja kyllä tolle kalalle nyt pienen kaaturyypin pystyy ottaa, että 46-senttinen, 47-senttinen harjus, se ei missään nimessä huono ole. Se on erittäin hyvä ja siinä on yhdelle miehelle kyllä niin kuin tekemistä oikeasti. Että saa nähdä, että mä savustan sen huomenna ja mitä kaikkea se kylkeä sitten keksii muuta syötäväksi. Kyllä sitä poskettaa lomolla sen kun saa hahdettua kitusinsa. No niin, tässä on nyt satanut taas useamman tunnin ja sieltä on ukkosrintama tulos tähän suuntaan. Ja tässä ei nyt mihinkään kalasavustuksiin olla pääsemässä, niin tässä joutuu rupea tekemään täällä teltan sisällä vähän ruokaa. Ja ei ole mitään ihmeellistä, ajattelin tuossa nuudelia keittää, vähän jauhelihaa sinne joukkoon laittaa ja silleen vähän kevyemmin syödä sitten, että jos ilmasta osuisi vähän saumaa, että pääsis oikeesti niin savustushommiin. Tuossa katselin vähän, että mitä siihen savustuspurruksi voisi käyttää, niin ajattelin, että sinne laittaa sillä tämmöistä tunturipuskaa tuolta pikkasen. Ja sitten varmaan jotain koivusekoitusta, koivusilppua sinne joukkoon. Niillä sitten mennään. Mutta tässä voi käydä hyviäkin silleenkin, että jää noin savustustestailut testaamatta. Ja täytyy sitten kotopuolessa joku kerta ottaa joku rekki tossa noin ja koittaa sitten savustaa siellä vähän paremmissa olosuhteissa ja oikealla savustuspurruillakin sitten niin sanotusti. Tänään oli aamusta ensimmäinen kerta, kun oli niin kylmä, että oli oikeasti pakko laittaa pitkäkerrastu päälle, villapaita ja näin poispäin. Vähän jauhelihaa, nuudelia ja sitten on Canal Tandoori kuuma pussi tonne näin joukkoon. Kevyesti. Sen näköistä sotkua. Sehän on pääasia, että tuolla saa nälkää siirrettyä eteenpäin pikkasen. Se riittää. Vähän on ankea meininki. Eikä kyllä noita vaeltajia nyt pyylää yhtään kateeksi, jotka tuolla vaeltavat vesisateessa useamman päivän. Vähän sääliksi käy. Helppo se on itse, kun makoilee vaan täällä teltassa ja välitä yhtään mistään mitään. Oloneuvoksena kun vaan on, niin minä pääsee helpolla, mutta nuo karpasit, jotka tuolla vaeltaa, niin kyllä niillä on koettelemusta nyt. Ei tässä nyt oikein auta yhtään mikään. Täällä ollaan ihan täysin keliä armoilla. Meno on aika hurja. Paljonko se voi oikeasti sataa? Sadetilastoja selatessa 2022 heinäkuulta törmäsin tilastoon, joka sanoi, että Inarin seudulla saavutettiin uusia paikallisia heinäkuun sadeennätyksiä ja Saariselällä satoi peräti 213 milliä. Eli 1 millimetri sademäärä tarkoittaa, että 1 neliömetrin pinta-alalle kertyy 1 litra vettä. Että ei muuta kuin snorkkeli huuleen ja laskekaa siitä.
Hyvää huomenta ja tervetuloa JP:n aktiivilomalle. Tässä on viimeiset 2 päivää ollut sellaista erittäin synkkää menoa. Ei ole niinku toista taas pitkään aikaa nähty. Vettä on tullut ukkostanut ja tässä on nyt käytännössä ottaen 2 päivää mennyt kirjaimellisesti täällä teltan sisällä. Kävin tekemässä ihan täysin uuden nuotiopaikan, koska toi aikaisempi nuotiopaikka niin se on veden varassa ja se ei sieltä esiin tule vaikka kuinka lappois. Johtuen siitä, että veden pinta on noussut niin paljon, että se nostaa vettä jo maalle sisälle päin, että sopivasti just sinne mun nuotiopaikkaan. Tänään on oikein mukava näköinen päivä. Ihan niinku ihmetyttää tässä, että miten voi olla näin mahdollista. Kävin eilen ottamassa pikkasen säätiedotuksia tuossa. Ja se lupasi vähän sellaista, että tää loppumatka pitäisi olla aika kurjaa oltavaa, että vettä tulee ja pilvistä ja sen sellaista, mutta nyt kun kerran tänään on näin nätti keli, niin otetaan siitä kaikki irti ja lähdetään käymään siellä pohjoisessa päin. Katsotaan, jos löydetään sieltä se puuttuva järvi, jossa en ole käynyt kalassa vielä. Mennään katsoa, olisiko siellä kalaa. Mulla on tuo järvi jääkaapissa nyt toista päivää ollut se iso harjus, se 46 senttinen, 47 senttinen harjus. Ja se tänään pistetään tuohon iltanuotiolle ja jos tulee vettä, niin sitten otetaan tuosta valurautapannuja ja trangia ja vähän voita ja sipastaa sitten se pannun kautta ja hyvähän sitten tulee silleenkin. Aikamoisia nuo viimeiset 2 päivää tässä näin, että aika kylmää menoa on ollut ja suhteellisen levottomasti tuossa nukkunut. Joo, ajattelin tuossa noin, että joko tää oli tässä näin tää reissu, että pitääkö tässä viimeisiä reissuspiikkiä rupea vääntämään, ja hyvästä ja laittaa, että tää reissu nyt on taputeltu, mutta ei ole vielä. Ei sentäs. Vielä päästään reissun päälle ja pikkasen tutkimaan uusia alueita. Yes. Mielenterveys meinasi rupea pettää tossa jo, että kaiken näköisiä ihme ääniä kuulin tuolla pöpelikössä ja meinas vähän hulluuskin siinä iskeä päälle ihan kevyesti. Jossain tuolla tapahtuu nyt jotain kummia. Sieltä kuuluu liikaa ääniä. Liikaa ääniä alkaa kuulua täältä! Saatana! Nythän tässä ollaan kuitenkin sen verran kiitollisessa asemassa, että nuo kelit on tehnyt semmoisen pienen palveluksen ja vienyt hirveä läjä nötökkää pois. Ei niinku tossa saa aika nätikseen olla tuossa pihalla, että ei ötöket hirveästi vaivaa. Ja tuleekin ihan mielenkiintoista nähdä sitten, että kun lähdetään tästä tuonne eteenpäin, että siinä on kaikennäköistä kosteikkoa ja muuta, että kuinka paljon sitä ötökkää sitten siellä enää oikeastaan on jäljellä. Et nyt on oikeastaan semmoset niinku oltavat, mitkä niinku ötökösuhteen niin on aika mukavat. Tuolla pystyisi melkein ihan peltipaljona olemaan niin sanotusti. No niin, nyt mulla pitäisi olla tässä kaikki aika lailla valmista ja lähdetään tästä suuntaamaan sinne pohjoisen lätäkölle. Ja tässä on yrittänyt vähän näitä kelejä katsoa. Mun mielestä tuolla jossain päin erittäin kaukana jyrisee, että kyllä nämä kelit on vaan niinku täysin arvaamattomia, mutta mä lähden nyt aika kevyellä pakkauksella liikenteeseen, niin pystyy sitten liikkumaan ehkä mahdollisesti vähän nopeammin. Tai sitten ei. Ainakin nuo pilvet liikkuu aika hätäiseen tuolta. Että tässä Kotijärvellähän käy aika monen molske jo, että vaikuttaa siltä, että kyllä kala on niinku syönnillä. Että jos sieltä pohjoisesta jotain kalaa löytyy niistä lammikoista, niin aika varma, että syö kyllä. Että mutta pitemmittä puhetta, niin siitä vaan virveli kyytiin ja lähdetään kävelemään.
kyllä ötökkää. Ajattelin kun tuohon koivukkoon menee, niin sieltä tulee miljoona hyttystä niskaa, mutta hiljasta on. Ei ole vaan ötökkää. Jees. No niin, siellähän se kohde lätäkkö näkyykin. Kohta selviää, oliko se hitti vai huti. On tuo drone hyvä siitä, että sitä pystyy käyttämään tuohon lätäkön skauttaamiseen, että sillä pystyy löytämään ne syvimmät montut ja syvimmät paikat aika helposti. Katsotaan, onko siitä mitään hyötyä. Näyttäisi, että tuolla pohjoispuolella olisi ne syvimmät paikat. Ja tuossa just siinä edustalla on tommonen pikku puro tulee tähän lätäkköön, niin katsotaan joskus se kala tykkää sen olla siellä sitten. Noniin, nyt on kala. Pieni harjus. Hyvin pieni harjus. Voi. Pääsetään sit takas. No niin, löytyyhän se kala. Ei tarvinnut hirveästi pommittaa. Kyllä siitä dronesta on ihan selkeästi hyötyä, että sillä pystyy skauttaamaan vähän noita syvimpiä spotteja ja löytää se kala paljon nopeammin sitten. Tarvitsee kiertää ihan koko lätäkkö ympäri. Aurinko tuli mukavasti esille. Mikäs? Nyt on kyllä joku probleema tässä meikäläisen. Onko siimat ihan sulmussa? Ai video. No, se kuulostikin siltä, että nyt ei ole kaikki ihan kondiksissa tässä meikäläisen virvelissä. Etelläs vielä muutama heitto tässä näin ja katsotaan sitten sen jälkeen ruokalistaa, mitä tehdään sen jälkeen. Tää meikäläisen virveli, niin veikkaan, että tää on vähän niinku tiensä päässä alkaa ole.
Joo, eipä sieltä nyt oikein tunnu tulevan mitään muuta kuin se 1,30-senttinen harjus. Onko tää nyt sitten se sama tarina, että sitä kalaa saa niinku useamman päivän metsästää täällä näin? Mä olin vähän ajatellut silleen, että tää olisi niinku viimeinen kalastuspäivä täällä Kaldovissa ja mä alan sitten pikkuhiljaa tässä niinku niputtelemaan näitä meikäläisen touhuja täällä ja parin päivän päästä olisi lähtö pois. Siellä on Kotijärvellä yksi iso harjus odottaa kokkaamista. Olisi melkein aika hyvä päättää tää reissu siihen. Joo, ei me kyllä nyt hirveän vahvasti kyllä pannutin äsken tuolla joen rannassa. Onneksi mikään ei mennyt rikki eikä vaatteet kastunut eikä mitään sen sellaista. Muuta kuin tullut tykkäsin nirhaumia käteen. No ei se olisi reissu eikä mikään, jos ei kerran pannuttais. Alkaa vaan kertoa mulle sit samoista kokemuksista mitä on aikaisemminkin ollut, että kun alkaa jalat lähteä alta, niin alkaa olla sitten niinku mies aika loppu. Enemmänkin tuolta pääosiosta. Reissu hämöttäessä loppu alkaa voimavara tehtymään ja kummallisten asioiden tapahtumat saamaan omaa muotoansa. Jos ei fyysinen motoriikka, niin varmastikin muisti tekee tepposensa. Eräskin kerta virveli oli mukamas varastettu ja sitä etsittiin 20 kilometriä pää kolmantena jalkana ympäri erämaata. Ja myöhemmin sitten syyteltiin oudosta tapahtumasta muita ihmisiä ja erämaa-asukkeja, kun todellisuudessa ne jälkikäteen asioiden kirkastuttua kulkijamme oli vain unohtanut virvelinsä pusikkoon, koska oli säikähtänyt ukkosta ja laskenut vain virvelin maahan. Myöhemmin asiasta tietenkään mitään muistamatta. Mutta näin niitä legendoja tehdään, kun tarpeeksi vaan ensin kypsytään elämässä. Elämänkevyt. Päivät erämaassa alkavat käymään vähiin. Kokemusrikas kalareissu, joka tarjoili vaihtelevia sääolosuhteita ja tunnerikasta elämää luonnossa. Haasteita, onnistumisia ja itsensä ylittämistä, ilon ja kurjuuden hetkiä. Niistä on ikimuistoinen reissu tehty. Tämä on juuri sellainen ollut, joka ajan kanssa kultaantuu. Elämään jää tarina hauesta nimeltä Seppo, tuolla erämaan vesistöissä, joka vielä ehkä mahdollisesti jokin päivä kohtaisi voittajansa. Toivotetaan Sepolle leppoisia ja pulskia päiviä. Mun aika täällä käy aika vähin. Tää on ollut kyllä upea reissu siitä, että kala on syönyt taas jälleen kerran erittäin hyvin ja Ahti on suonutkin sen aarteita mulle oikein mahtavasti, mutta se on silti antanut mulle aika paljon haasteita. Että ei ole aina ihan välttämättä tullut se kala niin helpolla. Ja rautu jäi tän reissuun kyllä saamatta. Se on vähän semmonen mystinen juttu mulle. Mutta mä oon tyytyväinen kuitenkin siitä, että mä oon aivan 100% varma, että mä näin sen raudun. Se jo kruunaa tän reissun aika hienosti, jo pelkkä näköhavainto raudusta. Sen raudun aikaa ei ollut vielä. Mä veikkaan, että se rautu kävi toivottamassa mulle hyviä uusia seikkailuja ja parempaa kalaa onne ensi kerralla. Rautu vei voiton. Niin on myös nämä paikalliset hauetkin vienyt voiton. Lukuisia uistimia on mennyt ja sinnikkäästi ollut kalastamassa ilman peruketta. Siitä saa maksaa kyllä sitten kova hinnan. Kaldovi on tarjonnut mulle monipuolista erämaan kokemusta, mitä ikinä vaan pystyy saamaan. Monipuolisia sääolosuhteita ja hyvää kalansyöntiä, huonoa kalansyöntiä, huonoja kelejä, hyviä kelejä, onnistumisia
ja uusia kokemuksia. Ja savua naamaan ennen kaikkea. Tän erämaan kelit on antanut mulle sitä täyttä totuutta, mitä on olla erämaassa. Erämaa on armoton. Se ei kysele eikä katsele paljon sen kulkijoiden peränsä. Se antaa sitä, mitä on annettavissa. Tällä kertaa se on ollut paljon vesisadetta, runsaasti ukkosta mutta on se aurinkokin näyttäytynyt. Ja just sen verran, että kalan syönti on ollut kohdillaan. Mä oon nähnyt täällä paahteisista aurinkoisista päivistä sankkaa sumuun, raekuuroista tihkusateisiin. Unohtamatta tietenkään rankkasateita ja kuurosateita ja muutenkin vaan sadetta. Nämä ukkoset täällä näin mitä on ollut, niin sen lisäksi, että ne on mulle saanut aikamoisen pääkivun aikaiseksi, oletan, että se on ukkosesta, niin ne on ollut aika vaikuttavia. Saanut itsensä kokemaan aika pieneksi kyllä, että miten luontoäiti näyttää omia pieniä voimiansa. Mä kiitän teitä, kun te olette ollut tässä matkassa mukana. Tää oli aika monen koettelemus meikäläisille aina ajoittain, mutta tää tuli tehtyä ja olen siitä erittäin kiitollinen. Nyt kuitenkin niin perinteinen homma, niin se on aika ottaa taas arki haltuun ja nauttia sen tuomasta sisällöstä. Joo, tänään on tiistai ja mun piti alun perin tätä lähteä perjantaina vasta pois. Ja tuossa kävin pistämässä vähän viestiä, kun luin tuossa säätiedotukset, niin perjantaiksi on luvattu aivan hirveä keli. Aivan järkyttävä keli. Kauheet tuulet ja vettä tulee kuin aisaa taas vaihteeksi. Niin kyselin, jos pääsisin täältä torstaina ja pois, niin näin kävi. Täältä pääsee torstaina pois ja huomenna mulla on leirisiivouspäivä ja kamojen kasaan laitto, niin tämä alkaa olla tässä näin sitten pikkuhiljaa. Sääskös pannuu vähän lämpöä, niin ruvetaan paistaa kala. Reissun viimeinen kala. Mitäs tää meidän kala sanoo? Tää on ollut tuolla pari päivää kypsymässä. Onks tää ok? Haistetaan se. Ihan ok tuoksu. Ei oo pilalla. Luoja kiitos. Possunen päässyt matkaan mukaan. Nöf, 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 nöf. Meillä lämpöä. Ei vitsi, mahtuuko tää tohon pannu edes? Kauhea kokoinen. Pakko sen on mahtuu. Tarvii selkeästi isomman pannin ensi reissu. Vanha kunnon haasterikikka ei kyllä jätä pulaa. Homma rokkaa tuolle paljon paremmin.
Ai että. Oi. On se vaan hyvä. Kerta kaikkiaan. Se vaan on hyvää kalaa. Toi suolaus. Aivan viimeisen päälle. Ai. Tätä saakin sitten varmaan se ainakin vuoden verran odottaa, että pääsee taas uudestaan harjuksen makuun. Tervetuloa Suomen sateisipakolkkaan. Tänään olisi viimeinen päivä. Tänään vaan siivotaan ja pistetään leiriä kondikseen ja huomenna sitten pääsee tältä pois. Tuli tuossa mieleen, että reissin alussa taisi pikkasen toivoa vettä tänne Kaldoaviin. No nyt sitä on tullut. Ja jos aivan täysin oikein muistan, niin taisi jopa sinne joku pienen sadetanssikin tehdä. Niin. No nyt sitä vettä on sitten tullut. Elikkä jos oot menossa erämaahan, niin älä ainakaan mitään sadetanssia ruvet suorittamaan, koska sitä vettä tulee sitten ja paljon. No niin, ei olisi enää jäljellä kuin viimeisen aamun hommat ja kuppi kahvia. Tämä reissu alkaa olla aika lailla taputeltu. Siinä on vähän tavaroita tuotu pihalle jo ja paluu arkeen alkaa. Tässä olisi sitten pitkä talvi edessä ja kevät. Ainakin vuoden verran saa odotella taas uutta reissua ja tänne Lapin perukoille. Tähän matkaan lähtiessä mä mietin tosi tarkkaan sitä, että pitäisikö mä ottaa tarppi mukaan. No nyt mä tiedän vastauksen siihen. Olis pitänyt ottaa. Mä jäi vähän pikkasen hampaankoloa tuossa noin, että olisi ollut kiva virittää tuohon rantaan mahdollisesti jonkinnäköinen sadesuoja, minkä edessä voisi voinut sitten istua ja ehkä vähän tulistella ja pitää sitten puita kuivaamassa siellä tarpin alla ja muutenkin semmonen mukava sellainen, miten mä sanoisin, kokkailupiste nuotio äärellä. Se on aika mukavaa touhu, mä tykkään tulistelusta. Se jäi nyt tällä reissulla sitten pois ja vähän vähemmän noita nuotiolla istumisia nähtiin näillä pätkillä. Se on ehdottomasti semmonen asia, mikä mä tuun korjaamaan jatkossa. Tää on aikamoinen extreme reissu ollut noiden kelien takia ja ne on vähän semmosia juttuja, kun sä vietät tuolla teltassa useamman päivän. Odottaa sitä, että vesisade loppuu ja ukkonen ei osu kohilleen, niin siinä on aikaa miettiä paljon asioita. Enemmänkin kuin haluis. Täältä lähdetään taas isonipullinen kokemusta taskun pohjalla pois. Näiden loppupuheiden pitäminen on aikamoista suolaa meikäläisille, koska se tarkoittaa aina loppua. Luonnollisesti. Nyt on kamat aika lailla kasassa ja teltta pistetty nippuun, niin siinä näkee aika hyvin, missä se hanuri on viimeiset 3 viikkoa ollut. Tää on silleen mielenkiintoisia juttuja aina katsoo, että leirin jälkeen, että miten sitä on oikein tullut nukuttua, että millaiset jäljet ja mikä alusta siinä oli alla sitten. Mulla oli tossa tommonen pieni viisto, missä mä nukuin koko aika ja sitten isoja kiviä. Oli ainakin toi yksi kappale tuossa noin, mikä teki siitä semmosen ihme vieteriin, että sitä patjaa piti aina vähän tasoittaa jollain pyyhkeellä ja millä
takilla nyt ikinä pystykään laittaa sit patjaalle, niin saa sitä pikkasen vaateria ja vähän paremmin pysty nukkumaan. Ja näiden telttapaikkojen täydellistä spottia on erittäin vaikeita löytää täältä Kaldovista. Tää oli tän alueen niin kuin oikeastaan ainoita semmoisia potentiaalisia paikkoja, mihin oli fiksua laittaa teltta. Tuonne alas, jos olisi laittanut, niin sitä olisi sitten tästä loppureissusta niin uinut siellä sitten kamat kaiken veden joukossa, mitä taivaalta on tullut. Ja tuolla muualla sitten on niin kaikennäköisiä kiviä ja muhkuroita kuinka paljon. Ja aina pitää ottaa kuitenkin huomioon se, että sulla on se juomavesi siinä jossain tosi lähellä, että hirveän pitkälle ei pysty menemään. Nyt täytyy tästä vielä käydä koko kenttä läpi tästä, ettei vaan missään nimessä jää mitään. Että tuostakin löytyy heti yksi pieni muovinpalanen, niin en halua tänne jättää ainakaan omasta takaa yhtään mitään. Siisti tää leiri viimeisen päälle. Noista varusteista tulee aina välillä kyselyä, että mitä kaikkea sulla on siellä 3 viikon reissulla ollut mukana. Että se on niin ekstriimiä ja hienoa ja mahtavaa, että mitä kaikkea sä oot ottanut sinne mukaan. No viime reissulta mä tein yhden videon, missä mä kävin pikkasen läpi niitä mun kamoja. Ja jos sua kiinnostaa se, niin käy ihmeessä kattoo se. Sen verran sanottakoon, että tähän reissuun mulla oli uutena vehkeinä mukana ainoastaan se uuni. Ja se oli aika mahtava juttu. Lähtee jatkossakin mukaan. Ja eipä siinä. Käy tsiikaa se video, pistää johonkin tuonne noin vähän linkkiä. Jälleen kerran erämaan kutsu ei jättänyt kulkijansa kylmäksi. Muistoihin voi jälleen lisätä yhden ainutlaatuisen reissun, jota kaiholla muisteltaisiin talven pimeinä päivinä, kunnes taas tulisi aika vastata erämaan kutsuun. Välillä näiden spiikkien teko on aika vaikea touhu. Tällä kertaa se irtiotto oli... Nyt ei oikein irtoa. Miksi ei irtoa? Mikä on, ettei irtoa? Nyt on tuotantoyhtiön koneistuksessa vähän vikaa. Se tökkii näin aamusi. Ei jos kupillista kahviakaan vielä saanut. Ja hirveä hänkytys täällä Kaldovissa päällä jo heti alkuun. No niin, sit suoraan sydämestä. No niin. Nyt lähtee. Ei saa pelleillä. Naama näkkärillä. Kuinka monta kertaa sitä pystyy kiittämään katsojaa, että se on katsonut näitä videoita, kun kaikki kiitoshan kuuluu oikeastaan meikäläisille, kun mä olen näitä videoita tehnyt. Kiitos, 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 olen tosi kiitollinen.